Hyvää päivää! Tervetuloa TV-Sopin ihmeelliseen maailmaan. Tänään meillä on esittelyssä Abdul Twist, mutta ensin käydään läpi muutamia asioita. Jo miljoonia ihmisiä ympäri maapalloa ovat olleet toivottomia tilanteesta, että eivät pääse kuntoon monen kuukauden töillä. Vaikka yrittää mitä, niin mikään ei auta. No, meillähän on tähän ratkaisu. Olette varmaan työstäneet itsekin monia tunteja kaikennäköisillä vermeillä ja todennut sen, että ei siitä tule mitään, kun ei siitä tule mitään. Teillä on väärät laitteet. Juoksumatto, tuskasia tunteja, hyvin tuskasia tunteja, eikä siltikään senttejä. Cross-traineri, erittäin tuskasia tunteja. Mittari näyttää, että kuluttaa 1000 kaloria tunnissa. Paskan vitut. Minä kerron teille myöhemmin, mikä kuluttaa 2000 kaloria tunnissa. Sitten kuntopyörä. Mitä helvettiä sä silläkin sotket? Naurettavaa. Kattokaa nyt pelleäkin, se on hirveät tuska. Vatsalihasliikkeet. Voi helvetti. Kuka niitä kattelee? Sulla on paita päällä. Kaiken näköiset tanssi-DVDt. Tanssi on muutenkin ihan pelleillä. Joten me näytetään teille salat, miten noin 2 miljoonaa ihmistä ympäri maapalloa ovat olleet tyytyväisiä tähän. Ja meillä on tyytyväisyystakuu. Jos ei tällä, niin ei millään. Abdul Twist ja saunapelt. Me näytetään teille, miten tää homma kulkee. Tuleva verkkovirta. Tää tulee tosi fiinisti perässä. Mä en koske se tulee perseessä vaan mukana. Mennään. Eli mä demonstroin teille nyt. Se on tulppa seinää. Eli ensin otetaan valo pois kirjahyllystä. Lyötä sen kiinni. Ai. Rupee heti lämpenee. Tutuidalta. Tässä meillä on Abdul Twist. Tää on ihan uskomaton laite. Tää sai mut ihan sanottavaksi. Mä istun tähän vaan. Noin. Johto riittää hyvin, tää on pitkä johto, 8,5 metriä. Näin. Menee siinä. No niin, ja sitten tälläkin aloittelijoiden kannattaa ottaa rauhassa. Koska siis täällä on niin monta erilaista reenivaihtoehtoja ja kaikkea. Ja mä voin sanoa, että kannattaa lähteä ihan perusjutusta. Tätä vaan. Mä oon itse professional. Mä oon reenannut täällä jo toista vuotta. Lähetän jalkaa. Se vaan nousee tonne molemmat samaan aikaan. Taakse. Tää hieroo selkää, tää on loistava. Ja vittu kalorit vaan palaa. Sitten me pystytään vaihtamaan kuvakulmaa tonne ylös. Lähdetään tästä vetää. Jumalauta. Tää ei mene kauaa kun on kunnossa. Ja sitten kun halutaan opettaa reeni, kahvat alas. Mies ylös. Niin kovan reenin jälkeen kuin tämä palautussyömiä ei tarvita. Tämä on helvetin kovaa ja rankkaa duunia. Itse käytän kuitenkin palautussyömänä jimiä ja vittu. Noin. Se on töpseli seinässäkin. Ja kuinka helppoa tämä on? Sen vain istut. Ja sitten lähdet veivaan. Tää on helppo. Ja erittäin rakentavia reenejä kaiken näköisesti. Katsokaa. Hymyilen ja nauran samaan aikaan kun teet töitä. Ei tämä edes tunnu työltä. Ja vain 3 minuuttia päivässä riittää saamaan tällaisen vartalon. Voi soveltaa, jos haluaa. Jalkaa. Samaan aikaan. Toisinpäin käsiä. Saatte ihan uskomatta. Samaan aikaan. Maksin te voi Pakko tää uudesti, mä nauran.
Nyt tää rupes kuumia.